Moikka! Tällä videolla mä ajattelin näyttää, että mitä kaikkea meillä tuli syötyä Disneyland Pariisissa meidän viimeisimmällä reissulla. Joten eiköhän aloiteta. Ensimmäinen ruoka, mitä me syötiin, ei ollut vielä puistossa, vaan lentokentällä me mentiin kahvila Pier Zeroon ja syötiin siellä tommoset voileivät aamupalaksi. Suvi otti smoothien ja kahvia ja mä otin tommosen, olisiko ollut tuore puristettu appelsiinimehu. Puistossa me kipitettiin suoraan sitten Discoverylandin Cafe Hyperioniin ja mä unohdin kuvata nämä meidän ruuat, mutta mä otin nugettei, Suvi otti vegehampparin ja näitä me mussuteltiin sitten, kun me katsottiin meidän reissun eka Princess Promenade. Sitten illalla me käytiin meidän hotellin Starbucksissa ja otettiin iltapalaksi tommoset toastiet. Oli ihan sikahyvää, mutta mikä oli vielä parempaa, oli tämmönen kanelikierre, siis ai että 6/5, ihan sikahyvää. Tämä kuvasin vain tänä aamuna, mutta tehtiin tää joka aamu, käytiin hakemassa meidän hotellin kahviautomaatista kaakaot tai kahvi tai mitä tekikään sinä päivänä mieli. Ja näitä me sitten juotiin aina matkalla puistoon. Sitten me käytiin Casey's Cornerissa syömässä hodareita tietenkin. Casey's on meillä semmonen pakko päästä paikka joka reissulla, koska sen hodarit on vaan parhaita ja mä syön aina ton classic hodarin ja tässä näette kun mä oikein nautin, koska nam. Iltapäivällä otettiin sitten suunnaksi Adventurelandista löytyvä Hakuna Matata, joka on ihan nimensäkin mukaan teemoitettu täysin Leijonakuningas-teemalla, mikä on aivan mahtavaa, koska rakastan Leijonakuningasta. Suvi söi menu 4, johon kuuluu Lion's Favorite Feast, sitten tommonen hedelmäsalaatti, ranskiksi ja juoma. Ja mä söin menu 2, johon kuuluu friteerattua kanaa, ranskikset, juoma ja sit mä otin tommosen jogurtin. Ja noi on semmosia sokerimaissi-ranskalaisia, jotka kaikki hypettää niitä ihan sikana. Ja me ei vaan Suvin kanssa tajuttu. Ne ei ollut edes hirveän hyviä. Ei ymmärretty hypeä. Mut se kana, noiden friteerattu kana, on yhtä parhaista mitä mä oon syönyt. Seuraavana päivänä me käytiin Central Plazalla popcornikärryllä. Ja Disneyland Pariisista saa joko suolasta tai makeata popparia. Ja mä otin suolasta, Suvi otti makeata, mä otin myös vesipullon. Ja näitä me sitten snacksailtiin, kun katsottiin, yllätys yllätys, Princess Promenade. Ja illalla me otettiin suunnaksi taas Cafe Hyperion, koska meidän piti päästä syömään siellä uudestaan. Suvi otti menu 1, johon kuului ranskikset, kalaburgeri ja sit se otti mozzarella-tikkuja vielä lisäksi, sekä juoma tietenkin. Ja mä otin sitten menu 2, johon kuuluu kanaburgeri, ranskikset, juoma ja sitten jogurtti, jonka mä söin iltapalaksi sinä iltana. Ja sitten illalla me käytiin Rio Grande Barissa, joka löytyy meidän hotellista. Ja täällä me käytiin sitten juomassa tämmöiset drinksut. Suvi otti Blue Glowtinin, joka näkyy tässä. Ja mä otin tommosen Fuzzy Candy juoman. Mä pelkäsin tosi paljon, että toi juoma olisi ihan niinku yltiömakeeta, mut se oli oikeasti ihan sikahyvää. Ja nyt mä tiedän mitä mä juon, kun mä menen seuraavan kerran Disneyland Pariisiin ja johonkin baariin, koska oli ihan sikahyvää. Ja sitten tänä aamuna mä otin vihreätä teetä meidän kahviautomaatista kaakaon sijaan. Ja oikeasti yllättävän hyvää. Siis mä oon tosi nirso mun teen kanssa, mutta toi oli hyvää. Ja tänä päivänä me käytiin studioiden puolella. Studio 1 löytyy The Hepcat Corner, josta löytyi snackseja meille. Suvi otti tommosen Nutella croissantin asian. Ja mä otin sitruunafantaa sekä nämä ikoniset Star Wars leivokset. Kattokaa tuota Chewbaccaa, apua. Jodalla ei ollut enää naamaa, mikä oli mulle vähän pettymys. Ja toi koko Yoda-kakku muutenkin, mä en oikein tiennyt mitä se oli, mutta kattokaa, se oli vihreä sieltä sisältäkin, wow. Sitten toi Chewbacca tai Wookie Cookie keksi, mikä se nyt olikaan, niin se oli keksi, jossa oli nutellaa välissä ja Suvi vitsaili, että se oli joku Tiger-versio Chewbaccasta, mikä oli erittäin osuva mun mielestä.
Studioiden puolelta Toy Story Playlandista mä löysin myös kananmakuisia sipsejä, mitä mä en ihan ymmärtänyt ja mun oli pakko maistaa niitä. Mä olin tosi hämmentynyt, koska mä en oikein ymmärtänyt, että miten ihmeessä ne sai paistetun kanan maun sipseihin noin hyvin. Ei ollut hirveän hyviä, mutta hämmentävää. Sitten illalla tuona päivänä me käytiin Disney Villageissa New York Style Sandwiches nimisessä ravintolassa. Suvi otti pizzan, keksin, salaatin ja juoman. Ja nämä oli kaikki siis samassa menussa, mikä oli mahtavaa. Mä otin ranskiksi myös pizzan, kuten tässä näkyy. Tadaa! Ja nuo pizzaboksit on niin ihanat. Sekä juoman tietenkin. Ja sit mä söin crepen jälkkäriksi, koska mä oon Disneyland Pariisissa. Mä oon Pariisissa, miksi mä söis crepeä. Ja se oli Nutella crepe. Se oli hyvää. 5. päivänä mä yllätin mun kaverin Suvin ja me mentiin Auberge de Centralioniin, joka löytyy Fantasylandista, syömään. Se on tommonen ihana prinsessaravintola. Se on Tuhkimon ravintola, joten sieltä tapaa aina Tuhkimon ja sit sieltä tapaa myös jonkun muun. Tai jotkut muut prinsessat, siellä on aina 4 prinsessaa. Ja sieltä saa alkupalaksi leipää, tommosia ihme juustopalloja ja sitten alkudrinkin. Suvi otti jokirapuja ja jonkinlaisen yrttisalaatin alkupalaksi. Ja mulla oli kurpitsa herkkutattikeitto, jossa oli tommonen ihme leipäasia päällä. Olin erittäin hämmentynyt. Ton keiton tekstuuri ei ollut mikään mun lemppari, mut kyllä mä sitä silti söin ainakin osan. Suvi otti pääruuaksi piikkikampelafileen champagne-kastikkeessa ja parsarisoton. Ja mä otin pestolla täytettyä vasikan kylkipaistia juustosilla perunamuussilla. Ja toi oli paras asia, mitä mä söin tolla reissulla. Ihan sikahyvää, siis toi vasikka. Jälkkäriksi me molemmat otettiin Tuhkimon jälkiruoka, joka oli tommonen mikin näköinen muussakakku. Ja me oltiin vähän pettyneitä, koska kuvat näytti semmoista hienoa kenkäleivosta, mutta okei. Sitten mentiin Main Street USA:lta löytyvään Victoriasiin illalla Suvin sekä mun tuttavan Johannen kanssa, joka on töissä tuolla Disneylandissa, ei tuolla kahvilassa, mutta siis me syötiin mikkivahveleita. Disneyland Pariisiin on viimeinkin tullut mikkivahvelit ja me oltiin niin iloisia. Joten Nutella, maapähkinä, mikkivahvelit sekä lämmintä omenamehua, joka oli ihan sikahyvää. Oikeesti nam. Ja koska herkuttelut ei riittänyt tolle illalle, niin me käytiin Disney Villageissa tämmöisessä herkkukärryssä, missä kaikki on kuorutettu suklaaseen ja on vaan makeeta ja niinku Ja täältä sai suklaalla kuorutettuja mansikoita, jotka on ihan mun herkkuu. Mä olin odottanut koko viikon, että mä pääsen syömään näitä. Ja oikeesti, parasta. Viimeisenä puistopäivänä me käytiin vielä Casey's Cornerissa syömässä perushodarit, koska Casey's on vaan yksi meidän lempparipaikoista. Ja noi on just semmoiset hyvät ennen lentoa syötävät. Ja mä otin ton klassikin, Suvi otti hodarin, jossa oli cheddarjuustoa ja rapeaa sipulia päällä. Sitten matkalla hotellille piti käydä vielä Disney Villageissa siellä Planet Hollywoodin vieressä olevassa herkkukärryssä. Ihan vaan, koska mun oli pakko saada noi suklaalla kuorutetut mansikat taas. Siis ne on niin hyviä ja ne on ainoat asiat, mitä mulla on tällä hetkellä ikävä Disneyland Pariisista ihan oikeesti. Ihan parhaita. Ja noit mä söin sitten kävelymatkalla hotellille ja en ois voinut paremmin lopettaa puistopäivää. Lentokentällä käytiin sitten Relay-nimisessä kaupassa vielä ostamassa kentälle herkkuja. Mä ostin ranskalaista mansikkamehua sekä purkin sour cream and onion ringlässä ja mä ostan nää aina oikeesti tuolta Pariisin kentältä. Ja se olikin sitten aika odottaa lentoa ja lähteä kohti Suomea. Kiitos paljon, kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti tää oli teille yhtä mielenkiintoinen kuin tää oli mulle mielenkiintoista. Ja me näemme ensi videon parissa. Moikka!